Huomenta frisbee golf väki. Nyt ollaan Suolahdessa suojarinteellä. Ja siitä se lähtee Pajuukon raivauksilla käyntiin rataprojekti. No niin, Mika, pienpelto on tänään käännetty ja se pölisee, se on ihan kuiva. Ja Matti sanoi kyntäjä farmari, että älyttömän hyvin kantokoneetta, että ei muuta kuin pikkuhiljaa rupeat vaan suunnittelee niveltä rasvasta ja kuoka heilutusta. Mukava täältä auton sisältä katsoa tuota työntekoa. Kymppiväylän puolessa välissä ollaan. Tähän Kymppiväylä laitaan tulee isompi lampi ja tuosta vielä lähtee maata. Että siihen tulee vähän reilumman kokoinen tuo laaja lampi, saa hyvää pintaa siitä. Tuolla näkyy jo tuota 14 korialueen lammereuna erittäin kaunista. Sitä korotetaan vielä runsaasti, tänään sovittiin lisää maiden ajosta. Pellolla on lunta. Peltojen välissä toimii ihan hienosti. Tuossa on pinta noussut hienosti tuonne ja juoksee tuosta mistä pitääkin nyt. Ei tuu enää paljoa tuolta, ihan vähän tuolta sivusta, että se varmaan painuu kyllä tämä pato toimii, mutta tuo toinen on vielä tuolla tenniskentän alla, siellä pitää varmaan vähän tuusastella. Tuolta alta juoksee ja meinaa vähän sortua meidän paikat täällä. Ei juokse putkesta. Kantaakohan tää? Se on tuolla aika paljon alempana tuo vesi tässä ensimmäisen puron padolla. Joo, se juoksua tuolta alta. Tuolta alta juoksee. Päivän video padolta. Nyt juoksee putkea pitkin, mutta kyllähän se vähän niin kuin näyttää, että tää pato meinaa vähän lähtöä tehdä, että se on aika rajusti tuosta painunut ja putki on puunut vähän alas. Mutta kyllä se muuten pitää, että se on niin kuin vähän lähtökuopissa tuo pato tuossa, että se on puonut tuo keskikohta tuolla alas tuonne. Näkyisikö tuosta vähän paremmin? Että katsotaan miten sille tässä kevään aikana käy. Tästä reunasta se oli lähtenyt menemään tuo vesi, me nyt lapioitiin se täyteen ja laskettiin tuota putkea sen verran alemmas mikä lapiolla saatiin, että nyt se nyt juoksee tuolta putkesta tuo vesi, mutta tää on hyvinkin vedenpinnat ovat kriittiset. Tuolta pääsis varmaan, tuossa on terapiatalo, tenniskenttä. Tuota pellon reunaa todennäköisesti, en tiedä, voihan se olla, että se vielä upottaa, mutta tästä pääsis kyllä ajamaan ja
seuraava video tuosta padolta. Ja nurmetkin rupeaa pikkuhiljaa kasvaa ja vihertää. Kiviäkin on jo osa käyty keräämässä, mutta pienet talkoot voitaisiin pitää, että heiteltäisiin täältäkin vennapuurat pois. Tämmösiä täällä vielä muutamia on, että ruohonleikkueesta pitäisi nämä kerätä pois. Heinäkuu 8. päivä.